auto on menossa pesuun, niin sitten otan uudet kuvat ja videot, mutta ihan siisti, vaikka on elämä on. Kaikki tekstilipinnat on ehjiä. Se on koko lattiamatto. Ja kuljettajan puoli. Ja nää on kaikki on ehjää ja raikasta. Ei oo tupakoitu. Samoin täällä on kaikki on ehjää. Hyvät kajaritkin on. Truma siinä toimii. Ja ihana parisänky. Ja kaappitilaa on aika kivasti. Kaikki luukut ja kaikki on ehjiä. Jääkaappia. Sitten täällä on vessa. Mulla suihkupuoli on ollut niinku vähän tavaravarastona, mutta niin kai se aika useilla on. Tähän tapauksessa vaan sit pesu. Ton verran tollanen on korjattu, mutta se on siis toimiva. Toimii kyllä.